Ah, kato paahtoleipä. No, mä laitan paahtumaan. Ei se. Moro, meitä on paljon pyydetty, että menkää Posse ykkösen sisään. No, ei ole tullut vielä kutsua, pakko tehdä tämmönen jakso itse. Ja tehdään näitä, kunnes meitä oikeasti kutsutaan Posseen, niin mennään sinne sitten näyttää. Vieraana meillä on tänään... Terve. Andreas ja... Jaska, moi. No, ei turhaa puhella. Mennään ekan tehtävän pari. Mikä? Tempun pari, joku semmonen. Moro. Moi. Täällä on kovat pelit menossa. No, mennään kattoo. Tää nyt ei oikeestaan mikään kunnon temppu, et tää on enemmän tämmönen käytännön juttu. Välillä ärsyttää, kun porukka jättää näitä palloja pitkin parveket, niin siivotaan nää pois ja heitetään tonne noin golfreikään. Okei, saanko se mennä suoraan ilmasta? Siis saa mennä, eikä väli. Mä oon pahallinen, tää on tosi helppo, mutta tää on enemmän tämmönen käytännön juttu vaan. Toivottavasti teillä joku pärjää. Niin, paikat siistiytyy sitten. Toi, tää on liian helppo, mennään kattoo minun temppu. Tehän tiedätte aamulla, kun te istutte tähän pöydän ääreen ja te ootte väsyneet, ette jaksa tehdä mitään. Niin. Paahtoleipä. Tuolla on... Mikä tuo konnen nimi? Leivänpahdi. Tuolla on leivänpahdi, niin tästä vaan nakkaa tonne ja se on siinä. Saanko heittää kaksi? Minä ainakin nakkaan yhden, että sitten ei no. Miten halua. Sä voit syödä kaksi, mut joo. No, tää on helppo. Mennään katsotaan vielä viimeinen. Oliko sulla joku? Juu! Kyllä, mennään vaan. Mulla on kovat odotukset. Tää on keksinyt meidät. Mä joku tykkään paljon tätä istua sohvalla. Kavereiden väliin niin unohtuu nää kahvilusikat. Tänne otatte sen lusikan vaan ja lippaatte tosta ollaan yli ja tonne kahvikuppiin. Ai niinku tohon kahvikuppiin? Siihen just. Okay. Silleen vaan heitetty tosta. Mä en oo helpompaa nähdä. Niin. Tää on kyllä helppo. No. Lähetäänkö toteuttaa? Eli yhdeksän heittoa. Joo, pari minuuttia ja lähetään kotiin. Joo, no, niin. Se on helppo. Taas on viettänyt pallosohvalla. Siivotaan pois. Lähetään menee. Mä katson leipä. No, mä laitan paattumaan. Okei. Olkapää ensin kuntoon, mutta sit ykkösen sisään. Aika hyvää kahvia. Joo, taas jätetty tänne pallon. Ei näin. Mä lähden. Tää on helppo. Haluatko sä paarit tänne? Voin mä ottaa. Oh! Helppo! Tarvii sä lusikin? Voin mä ottaa. Kiitti. Ei mitään. Tää oli kulma tää reikäpallo temppu. Ja ykkösellä kun mä kaikki pistään, niin eikä mullakaan vaihtoehtoa. Antakaa mulle vähän aikaa, niin mä tuun. Oi, no niin hyvä, jes. Tää oli ehkä helpoin niinku. Lähetäänkö nyt syömään? Nyt lähetään syömään. Taas kun se on nähty lusika. No, onneksi mä sain. Hyvän näköinen leipä. Pistetään se ykkösen sisään. Aika helppo peli. Se oli kyllä helppo. Joo, ykkösen sisään. Ykkösellä tosiaan. No, mites teillä meni? Se oli aika helppo. Ykkösen sisään ja lähdetään menee. No, ei nyt ehkä ykköselle. Mä en tiedä menikö kakkosella tai kolmosella välttämättä. Jotakin sinne päin. Täällä on taas näitä palloja, mutta ei sillä voi. Mitään pistetään se tonne. Mitä? Noin. Ykkösellä sisään. Jaskalla menee sen verran kauan, että siivotaan välillä nää pallot. Ah, leipä. No, ykkösellä sisään. Ah, kato leipä. Ykkösellä sisään. Ei kerrota Lotalla. Nyt on haettu leivät taas sokoksen aamupala pöydästä, niin viedään tohon heitettäväksi. Palautetaan sitten tämän jälkeen. Aika tää on leipä. Ykkösellä sisään. 2 years later. Aika tää on leipä. Ykkösellä sisään. Kuka näitä aina jättää tänne? Ykkösellä siivotaan.
ykkösellä sisään, ykkösellä sisään, ykkösellä sisään. Yritän nyt! Ykkösellä sisään, ykkösellä sisään, ykkösellä sisään. Ei mitään, kokeillaan tätä temppua nyt siitä, mut ykkösellä sisään. Ei elänyt, katta jo kattoo. Siivotaas väliin taas. Kamala olta. Mulla on törkeä nälkä. Joo, lähdetään pian syömään. Sitten ne otetaan tänne pallo. Ja meitetään se ykkösen sisään. Tästä ei ole hyvä. Kulma tää reikäpallo temppu. Ja ykkösellä kun mä kaikki pistään, niin eikä mullakaan vaihtoehtoa. Hetkone. Mähän sanoin, että ykkönen sisään. Se meni. Se oikeesti meni. Ihme ei. Oh my god, tässä kestää. Ottaa pikkulusikoa pari illaksi, siis tarvii olla lämmin. Sitten meillä on puhtaa tusikoja. Kaikkea ei ole tässä. Wow, hienosti oot ajatellut. Hienoa, hyvä Kristian. Yes. Points ei tuli taas. Come on. Okei, okay, eli nyt pistetään ykkönen lusikka sisään. Mietin vaan sitä, että kun se osuu tuon kahvimukiin, niin eikö siinä kohtaa se riski, että se kahvimuki hajoo? Ei se tosta kyllä. Okei. Okay. Noniin, ykkösen sisään. Ui, tuli hyvä. Nyt muuten hajos. Joo, me siis saa nyt hajos. Mikä? Tästä lähti palaa. Haka ton leipä. Ykkösellä sisään. Haka ton leipä. No, ykkösellä sisään. Oota, mun on pakko istua. Yritys numero... Siellä on vähän märkää leipää joukossa, mut kyllä on. Yritys numero 300. Haka ton leipä. No. Nyt on lähellä, nyt on lähellä. Haka ton leipä. No. Ykkösellä sisään. Ei mee! Äiti soittaa, että koska tuut kotiin. Yks lähtee, kun sä enää, eikö sä aloittaa? Niin. Mä laitan paahtuleipä. No, mä laitan paahtumaan. Nyt mennään variin. Lasketaan ne. Se meni pois. Nyt katsotaan, nyt katsotaan. Niin. Onks tää se? Ei. Evästä auko. Kauan sä olit pois? Puolitoista tuntia. Sama ajetaan vielä. Aika ton leipä. No, mä laitan paattumaan. Aika ton leipä. No, mä laitan paattumaan. Nyt toi, toi on jo. Onko vaara? Onko vaara? Eikö niin? Sekaan, niin mä tuun. Oi, no niin hyvä. Yes. Tää oli ehkä helpoin niinku. Lähdetään me nyt syömään. Nyt lähdetään syömään. Pakkonen vähän välipalo. No, ollaanko me sit rehellisiä? Monta yritystä meni? Kolmannella vai? Joo. Kolmannella. 1, 2, 3. 935. Paljon? 935. 640. Eiks tää ollu nykyisen sisään? 3. Kuin niin? Tää oli 935 sisään. No. No. Mä olen, että oli jokaisen sisään, mut no, vähän... Teille tehtävä. Täkätkää jokaista posselaista ihan jokaisessa somessa kaikkialle ja käskekää ottaa kliffa posseja, niin tehdään tää todeksi. Ok. Ok, moi. Heippa.